Tuo on se kotikisu, jonka sinitähti toi leiriin. Älä vain katso taaksesi. Äh, mitä minä teen? Et vain käänny ympäri, etkä katso häntä. Hän on kirkkaan oranssi pitkä häntä. En voi olla katsomatta häntä. Ei, ei, älä, ei. Terve kanssa, soturikissa. Näytät tosi nopealta. Eh, äh, oikeastaan niin olen. Älä anna hänen olla sinulle mukava, niin hän saa sinut pitämään itsestään. Wow, Miten tämä kotikisu pääsi leirimme? Hei kotikisu, etkö ikävöi iljettävää kaksijalkojen ruokaasi? Älä kuuntele heitä, tuli tassu. He ovat sellaisia kiusaajia. Oikeastaan en ikävöi kotikisun ruokaani. Tämä on paljon parempaa. Vai niin? Millaista kotikisujen ruoka edes on? Ei hiekka Tassu, ei! Et voi! Me vihaamme häntä! Okei, kamut. Tuli on tulossa liian voimakas. Seuraavalla kerralla, kun hän yrittää olla mukava jollekin, teemme vastahyökkäyksen. Okei? Okay? Selkis. Okei. Okay. Mitä sinä vain seisot siinä tuli tassu? Eikö sinun pitäisi tehdä jotain? Ihailin vain kamppailutaitojasi. Vai niin? Opitko mitään hyödyllistä? Joo, kyllä minä oikeastaan... Miksi kaikki lankeavat tähän? Ettekö näe, mitä tämän naamion takana on? Hän on vain pikku kotikisu. Pikku seikkailulla. Elämäni paras seikkailu. Oh, sinusta tulee mahtava soturi. Ei, ei, aaaa.